Tervetuloa taas Ruhan kirjoituskouluun. Tällä kertaa me puhutaan burnoutista, mikä on erittäin vakava ongelma, sairaus, joka ilmenee monin tavoin, yleensä stressaantumisena, nimenomaan kroonisena stressaantumisena, energian vähentymisenä, kyynisyytenä. Ja ne, kyllä te tiedätte näitä valitettavasti, tämmöinen burnout-juttu on hyvin yleistä freelancerien keskuudessa. Tähän on monia syitä. Yksi on se, että kun toimeentulo on epävarmaa työjaksottaista, niin sitä tulee ottaneeksi vastaan kaikki keikat, mitä sitä nyt sattuu olemaan saatavilla. Mikä nyt on tietysti sinänsä ymmärrettävää. Tämä aiheuttaa joskus sitten semmoisia pahoja kiireitä, jolloin projekteja sattuu tuleen päällekkään, deadline painaa päälle, tulee stressiä sun muuta. Ihmisen keho on tottunut käsittelemään tämän tyyppisiä stressitiloja, mutta silloin kun ne on lyhytaikaisia eikä toistu liian usein, sitten taas, jos se stressi on jatkuvaa, kroonistunutta, niin voidaan puhua burnoutista. Valitettavasti elannon saamisen kannalta niitä projekteja täytyy usein ottaa vastaan, ja sitten monille voi olla esimerkiksi ongelma sanoa ei erinäisistä syistä. Tämä on monimutkainen ongelma, jota ei ole mitenkään helppo ratkaista. Ja tähän liittyy, kuten sanottu, monia asioita, kuten se elinkeinon hankkiminen, että olisi rahaa maksaa laskuja, että olisi mahdollista pitää katto pään päällä, etenkin olennaista, mikäli sitten sattuu olemaan esimerkiksi perhettä ja muuta tämmöistä. Hyvin tärkeä taito siinä, että osaa välttää burnouttia, on osata sanoa ei. Tämä on hankalaa monille ihmisille, etenkin niille tytöiksi kasvatetuille, joita on sitten ylipäätään kulttuurisen osmoosin ja myös mahdollisen koulutuksen ja niin kuin tällaisen tapakasvatuksen vuoksi opetettu sitten olemaan miellyttäviä, miellyttämishaluisia, pienentämään itseään, olemaan saatavilla INE. Ja kun pyrkii miellyttämään kaikkia kanssaihmisiä tai ainakin suurinta osaa niistä, on vaikea sanoa ei silloin, kun pitäisi. Ja tämä yhdistettynä siihen, että on semmoinen olo, että freelancerina pitäisi ottaa niitä keikkoja vastaan, kun niitä tulee, ja vastaavasti mahdollinen pelko siitä, että jos mä en nyt ota tätä keikkaa, että mulle tarjotaan, ja tarjotaanko mulle sitten enää seuraavaa ensi kerralla, ja sitten myös pelkoja siitä, että on hankala ihminen ja muuta tämmöistä, nämä on hyvin monimutkaisia kysymyksiä, enkä mä väitä, enkä edes yritä tämän videon aikana niihin mitenkään niin kuin sinänsä vastata ja löytää niihin ratkaisuja, koska ne on hyvin vaikeita, monimutkaisia asioita ja myös hyvin yksilöllisiä. Mutta mä pyrin nyt vähän herättelemään näitä ajatuksia tällä, vaikka tietysti monet teistä varmasti tietääkin näitä juttuja. Näihin onneksi löytyy kaiken näköistä apua sekä ammatillista että netistä kaiken näköisiä artikkeleita. Esimerkiksi ei oppimaan sanominen on toki prosessi, mutta ei mitenkään mahdotonta oppia. Sitten etenkin hankalaa voi olla sanoa ei, jos se on joku kaveri tai kumminkaima, joka tulee sitten pyytää johonkin prokkikseen mukaan, pahimmassa tapauksessa vielä ilmatteeksi tai ruokapalkalla, niin silloin etenkin on tosi tärkeää osata priorisoida, koska ihan vastaavasti ne kumminkaiman projektit vie sulta aikaa ja vaivaa. Eikä mä nyt sano, että pitää pelkästään rahan kiilto silmissä mennä. Ja sitten myös miettiä sitä, että kuinka kuormittavia ne projektit on. Eikä olla sillä lailla, että voin mä nyt tehdä tämän tuossa sivussa, koska et sä kuitenkaan pysty ja sit kohta itkettää. Tärkeää on kuitenkin muistaa se, että jos sä et pidä itsestäsi huolta, niin sä et pysty tekemään sitä työtä. Sä et pysty ansaitsemaan rahaa, sä et pysty huolehtimaan perheestäsi. Ja muuta tietysti voi olla, että tässä nyt tulee vähän syyllistetty olo siellä kotikatsomassa jollekin, ja mä nyt tarkoitan niin kuin lisätä sitä kuormaa enää entisestään. Pointti on vaan siinä, että kirjailija on oman itsensä tärkein työväline, jossa romutat sen terveytesi, niin sit sä et pysty tekemään enää mitään duunia. Ainakaan sitä kirjoittamistyötä, joten en suosittele, mutta kuten sanottu, helpommin sanottu kuin tehty. Ja tässä yhteydessä onkin hyvä miettiä omia arvoja ja tavoitteitaan. Sitä, että minkä takia tekee sitä työtä, mihin sillä pyrkii, mitä sillä haluaa saada aikaan ja muuta vastaavaa, koska se voi auttaa selkiyttämään niitä omia tärkeitä kohtiaan, priorisoimaan niitä projekteja ja vastaavasti sitten myös mahdollisesti helpottaa sitä ei-sanomista silloin, kun se on olennaista.
Toinen tärkeä taito burnoutin välttämiseen on se, että pitää osata vähentää sitä työtaakkaa ennen kuin se työtaakka muuttuu liian kuormittavaksi. Tämä on myös hyvin hankala taito, mutta mun nyrkkisääntöni on se, että jos on paljon projekteja päällä, niin sitten kannattaa ruveta vähentämään niitä ennen kuin tuntuu siltä, että niitä pitäisi vähentää. Ja mä tiedän, että se tuntuu oudolta ajattelutavalta, mutta ainakin mulle se on toiminut tässä vaiheessa elämääni aika hyvin. Tietysti voi kysyä, että eikö tämä aiheuta sitä, että luopuu jostain projekteista liian aikaisin. Mutta toisaalta mun mielestä on parempi olla olematta burnoutissa kuin olla burnoutissa, jos mahdollista, niin se, että mä jossain vaiheessa höllään liian aikaisin, ei kostaudu mulle ollenkaan niin pahasti kuin se, että mä höllään liian myöhään. Eikä mä nyt tarkoita tässä tehdä itsestäni mitään niin kuin mallioppilasta tai sanoa, että mä oon jotenkin niin kuin ratkaissut tämän kaavan tai jotain, mutta mulla sattuu olemaan taipumus siinä, että mä näen asioita varsin pitkäjänteisesti ja siitä on hyötyä monissa asioissa, kuten siinä, kun suunnittelee kirjoja ja juonia, mutta myös siinä, että kun näkee syy-seuraussuhteita ja rupeaa aistiin, että nyt on aika monta projektia päällä, kannattaisi ehkä karsia niitä ennen kuin käy huonosti. Ja tähän taas liittyy se, että kun mä puhuin, että on tärkeää osata sanoa ei, niin on tärkeää osata sanoa ei myös ja ehkä etenkin itselleen, koska meidän päähän on mitä paras väline tuottamaan kaikennäköisiä kiinnostavia projekteja meille itsellemme, koska se aivo tietää parhaiten se, että mitä meitä kiinnostaa, mutta niitä kaikkia missään tapauksessa pidä lähteä toteuttamaan. Kaikki ideat aina ylös, niin kuin mä sanoin jossa alkupääjaksossa. Ideointi on tärkeää, kaikki ideat ylös jonnekin, että ne on sitten muistissa, mutta se ei tarkoita sitä, että joka ratsun selkään kannattaa hypätä, vaikka ne tuntuisi miten kiinnostavilta, koska riippumatta siitä, miten päheitä ne sun aivojen kehittelemät projektit ja ideat on, niin sun terveys on kuitenkin tärkeämpää kuin ne projektit, joten älä mene niihin mukaan liian helposti. Tosin, jälleen kerran, helpommin sanottu kuin tehty. Ja tästä päästäänkin tähän videon tietyllä tavalla ehkä olennaisempaan sisältöön, kuten jos satuit lukemaan tämän otsikon kokonaisuudessaan, niin huomasit, että tämä on kirjoituskoulun viimeinen jakso. Tähän on monia syitä, on niin kirjallisia kuin ulkokirjallisia, ja käydään niitä nyt vähän läpi. Yksi on se, että mä en onnistunut kirjoittamaan tai lähteen tavallaan siihen kirjoittamisprosessiin niin aikaisin ollenkaan, kun mä olin ajatellut, tämä kevät on nyt jo paljon pidemmällä, tai itse asiassa tämä video tulee ulos kesäkuussa, joten kevät oli jo, ja mä aloitin tämän joskus helmikuussa, vai nauhoitinkohan mä ekat jaksot tammikuussa, joka tapauksessa mä olettiin, että se kirja olisi tyyli jo puoliväliin valmiina tässä vaiheessa. Tähän vaikutti joitain juttuja. Yksi oli se, että mä en saanut tehtyä taustatutkimusta niin hyvin kuin mä olin ajatellut, koska taustatutkimukseen liittyvät kirjat sattu olemaan sellaisia valtavia tiiliskiviä, joten niiden logistinen, yksinkertaisesti fyysinen lukeminen ei ollut ollenkaan niin joustavaa kuin mä olin ajatellut. Ne ei ollut mitään semmoisia, otan tuohon kassiin ja luen bussissa kirjoi, joten se teki siitä vähän hankalampaa, mikä aiheutti sen, että mä en saanut heitettyä sitä vettä sinne luovaan myllyyn riittävästi, joten se kirjoittamisprosessi ei siltä osin lähtenyt osittain niin hyvin liikkeelle kuin mä ajattelin. Toisaalta näiden jaksojen ajoittaminen ja tekeminen aiheutti myös jonkin verran stressiä, joka sitten oli omiaan hidastamaan niitä luovia rattaita. Voi tietysti kysyä, että pitikö tätä nyt tehdä yksi jakso viikossa, eikö tätä olisi voinut tehdä vaan silloin tällöin. No, koska mä tiedän itseni, mä tiedän, että mun on paljon helpompi tehdä tätä yksi viikossa kuin vaikka yksi kuukaudessa. Mutta näistä kirjallisista syistä ehdottomasti isoin tekijä oli se, että kuolleiden kirjailijoiden liiga oli niin paljon hauskempi projekti kuin mä olin kuvitellut. Se myös paisui tosi paljon, kun mä suunnittelin sitä ja tätä kirjoituskoulua viime syksynä. Niin alun perin oli tarkoitus, että niitä kirjallisen showpainin videoita, jos et ole katsonut, kannattaa ehdottomasti, ne on ihan sika hyviä. Ja niitä itse asiassa katsotaan tällä hetkellä enemmän kuin näitä kirja-arvosteluvideoita, huolimatta siitä, että ne jotain puolitoista tuntia tai pidempiä. Anyway, niitä piti tulla tyyliin 4. Nyt niitä on tullut mitä, jotain 8 tai jotain. 2 on vielä jäljellä. Mä osallistuin sillä projektilla Lanufestarien freestyle-osuuteenkin, bonusjaksolla ja muuta tämmöistä siistiä.
se yksinkertaisesti projektina vei tosi paljon enemmän luovaa energiaa ylipäätään aikaa, kun mä olin ikinä voinut kuvitellakaan. Sitä varten mä tein huomattavasti enemmän taustatutkimusta, kun mä olen tehnyt ikinä mitään kirjaa varten. Mä olen lukenut satoja Wikipedia-artikkeleita erinäisistä kuolleista kirjailijoista ja muun muassa Elina Vaaran elämäkerran. Ja koska me ollaan tämmöisessä tilanteessa, jossa kukaan ei maksa näistä projekteista mulle mitään, niin totta kai mä panostan siihen, mikä on mun mielestä kaikista hauskin. Ja niin kuin mä sanoin, että kuolleiden kirjailijoiden liiga on niin kuin tosi vähe tehdä, niin se on projekti, että sit jos mä niin 80-vuotiaana haastateltaisiin ja kysyttäisiin, että mitkä oli niin kuin mun elämän parhaita taideprokkiksi, niin se olisi varmaan siellä top kolmosessa vielä siihenkin vaiheessa. Kuolleiden kirjailijoiden liiga on niin kuin hauskin taideprojekti, mitä mä oon tehnyt ainakaan 10 vuoteen. Se on vaan niin kuin ihan parhautta. Joten valitettavasti se jyräs tämän kirjoituskoulun nyt aika 100-0 tässä, mikä sitten aiheutti valitettavia luovan energian ja yleisen ajan puutteen ongelmia tämän kirjoituskoulun suhteen. Ja viimeinen kirjallinen naula tämän kirjoituskoulun arkkuun oli se, että mä en keksinyt, miten mä lopetan sen romaanin. Koska loppupeleissä se, tappaako se Mannerheimin vai ei, niin ei ole merkittävää, vaan se lopun pointti on se, että sitten ne tajuu, että hetkinen, että sillä, että saatiinko me Mannerheim hengiltä vai ei, ei ollut mitään väliä tämän sodan kannalta. Ja sitten siinä pyritään kuvaan tätä, että valitettavasti yhden ihmisen mahdollisuudet tehdä mitään tätä suurta koneistoa vastaan, joka kasvottomana jyllää eteenpäin, on melko pienet. Ja sitten pitäisi tullakin loppupäätelmään siitä, että mitä nämä päähenkilöt tästä ajattelee. Mutta koska minä itse ihmisenä en tiedä, mitä tästä pitäisi ajatella, niin mä en keksinyt, miten mä sen lopettaisin niin, että se olisi realistinen ja ei maailman synkin. Ja koska mä en pysty kirjoittamaan, jos mä en tiedä, mihin se on menossa se homma, niin se myös hankalautti sitä kirjoittamaan lähtemistä, koska on tosi perseestä, että maapallo on menossa kohti niin kuin ympäristökatastrofia. Sen takia, että niin kuin rikkaat idiootit ei vaan niin kuin pysty lopettamaan sitä rikkaana idioottina olemista. Ja se on aika masentavaa, se vaikuttaa ei vain mun, vaan valitettavasti hyvin monen ihmisen arkeen tällä hetkellä. Ja tulee vaikuttaa yhä kasvavassa määrin ihmisten arkeen jatkossakin. Ja se on ankeeta, ja se oli asia, jota mä en onnistunut ratkaiseen oikeassa elämässä tai tämän kirjan viitekehyksessä, joten sekin hankaloitti koko hommaa. Mutta kaikkein akuutein syy lopettaa tämä kirjoituskoulu on ulkokirjalle, nimittäin se, että tämä mun kanavani on täysin henkitoreissaan. Mä oon julkaissut aivan liikaa videoita tänä keväänä, mikä on johtanut siihen, että juuri kukaan ei enää katso näitä. Ei kirjoituskoului, ei kirjavideoita, vaikka mä olin sinänsä kiinnostakaan, kun mä kuvitellutkaan, että olisi mikään maailman menestynein kanava. Niin myöskään näitä videoita ei ole mitään järkeä tehdä, jos näitä ei kukaan kato, joten mun täytyy vaan niin kuin leikata pois näitä videoita, ja tämä kirjoituskoulu on aika helppo leikata pois myös näistä edellä mainituista syistä. Osittain tähän vaikutti se, että koska mä aina syksyllä jätän kirjoja niin kuin arvostelematta, jotta mulla on sitten alkuvuoteen kirja-arvosteluja, koska yleensä tammi-helmikuussa niitä ei ihan kauheasti tule ulos, mutta tällä kertaa niitä jäi jotain, en mä tiedä, 10-15 niitä kirjoja arvostelematta viime vuodelta. Koska mä kirjoitin viime vuonna vähemmän, mulla jäi enemmän aikaa lukea, joten niitä oli enemmän rästissä. Sitten kun mä halusin vihdoin päästä eroon myös siitä Finlandia-voittaja-retrovideosarjasta, niin mä runoin nekin siihen alkuvuoteen. Ja sitten kun kävi vielä niin, että jo tammikuun puolivälissä alkoi ilmestyä kirjoja, joita mä olin kaavailu arvosteltavaksi, niin niitä vaan tuli yhtäkkiä tosi paljon, ja sitten siinä vaiheessa, kun mä sain sitä backlogia pois, niin oli jo ilmestynyt tänä keväänä niin paljon kirjoja, että niitä vaan tuli sitten yksinkertaisesti niitä arvostelui edelleen niin paljon, että oli 2 arvostelua viikossa, ja sitten koska mä en saanut kirjoitettua, oli aikaa enemmän lukea, ja sitten se vaan niinku meni eteenpäin, se noidankehä. Sitten toisaalta mulla on kyllä niinku, ainakin näin mutufiiliksellä semmonen tunne, että nuorten kirjat on tänä päivänä lyhyempiä kuin sanotaan 50 vuotta sitten noin niin kuin keskimäärin, mikä sitten tarkoittaa taas sitä, että niitä lukee samassa ajassa enemmän, joten niitä on sitten arvosteltavanakin enemmän. Mutta mä nyt pyrin tässä lähiviikkoina pääsen siihen, että tulisi vaan yksi video taas viikossa keskiviikkoisin, yksi kirja-arvostelu. Ja teitä on varmaan 3 siellä kotikatsomoissa, jotka on sillain, että voi ei,
Ei, oli kiva, kun näitä videot tuli enemmän. Mä oon pahoillani, koska tähän on syynä myös algoritmit, koska kun jengi ei katso niitä videoita niin paljon, kun niitä tulee niin paljon, se tarkoittaa sitä, että algoritmit ei suosittele niitä videoita niin helposti esimerkiksi siihen sun YouTuben kotisivulle, jos niitä ei ole katsottu niin paljon, ja sitten kun niitä ei ole katsottu niin paljon, algoritmi ei suosittele, jolloin niitä katsotaan vielä vähemmän, jolloin se suosittelee niitä vielä vähemmän, jne. Joten mä yritän nyt niinku jotenkin pelastaa tämän tilanteen vähentämällä näiden videoiden määrää. Valitettavasti toinen tekijä on myös se, että koska Twitter kuoli, ja mä en ole siellä aktiivinen, eikä siellä oikeastaan juuri kukaan muukaan, jota mä seurasin, tai sanotaan seurasi mua, niin sitä kautta, koska se oli tavallaan se mun pääsomen, mihin mä jaoin näitä, mistä tuli paljon tykkäyksiä, mistä tuli paljon jakoja eteenpäin, mistä tuli paljon sitten katsomiskertoja näille videoille, koska Twitteri ei siinä muodossa enää ole, niin näitä ei myöskään jaeta näitä videoita someessa eteenpäin niin paljon kuin ennen, mikä johtaa siihen, että näitä ei myöskään katsota niin paljon kuin ennen, koska YouTuben suosittelut noin niin kuin random ihmisille, niin eihän ne näitä löydä. Ehkä jos sä haet jollain Googlella, että onko näistä kirjoista tai arvostelui, niin sitten ne voi löytyä, mutta muuten ei niinkään. Toisekseen, koska mulla on ollut kaikki mahdolliset videoslotit täynnä, pahempina viikkoina on tullut 4 videoa, jos kolmen kirjailijoiden liigakin on ollut vuorossa, niin mä en ole saanut tehtyä yhtään vlogia tänä keväänä. Koska mä haluaisin esimerkiksi tehdä sen yhteenvetovlogin siitä Finlandia-voittajavideoista, ja sille ei ollut vaan tilaa, ja mä haluan tehdä nyt vlogeekin välillä, niin siinä myös lisää naulaa kirjoituskoulun arkkuun. Koska projekteihin pitää aina suhtautua myös kriittisesti, voidaan kysyä, että olisiko tämä tilanne ollut jotenkin vältettävissä. Yksi kenties olisi ollut se, että mä olisin tehnyt tälle kirjoituskoululle oman kanavan, joten se ei olisi vienyt niin kuin varsinaiselta kanavalta niin paljon tilaa. Toisaalta sillä kanavalla olisi ollut joku 5 tilaajaa ehkä. Sitä ei olisi katsottu niinkään paljon, joten mä tiedän, olisiko sekään ollut järkevää. Toisaalta se ei olisi poistanut sitä tosiasiaa, että kuolleiden kirjailijoiden liiga vei niin paljon aikaa ja energiaa, joten, niin kuin, joten sitä osaa tästä ongelmasta se ei olisi se toinenkaan kanava ratkaissut. Joten vaikka mä oonkin oppinut tämän projektin aikana monta hyvää juttua, niin mä en usko, että tämä lopputulos ainakaan näillä spekseillä olisi ollut täysin vältettävissä valitettavasti. Tämä ei ollut siis todellakaan niin kuin tämän viikon idea. Mä oon ainakin niin kuin 5-6 viikkoa sitten jo päättänyt, että tämä loppuu, mutta oli semmoisia jaksoja, joita mä halusin ehdottomasti tehdä, kuten se kontrastijakso, koska jostain syystä, että kaikki muut kirjoittamisen opettajat ei opeta sitä kontrastia, niin mulla oli ehdottomasti pakko saada se ulos. Toisaalta tämä on myös hyvä osoitus siitä, mistä mä puhuin jo aikaisemminkin tämän sarjan aikana, että luova prosessi on monimutkainen. Siihen vaikuttaa niin sisäiset kuin ulkoiset tekijät, se on vähän kuin perhokalastus. Välillä pitää antaa löysää siimaa, välillä kelata sisään. Mutta joka tapauksessa tämä video on jo tässä kohtaa sen verran pitkä, ettei pidennetä sitä enää enempää. Kaikki olennaiset pointit lienee tullut tässä selväksi. Burnoutia kannattaa välttää, siihen on erilaisia keinoja. Mä myös vältän sitä lopettamalla tämän sarjan, koska mä edelleen toivoisin, että Silkkomaa 3 voisi tulla ensi vuonna ulos. Se tarkoittaa sitä, että mun täytyy siivota mun kalenterista projekteja, jotka ei ole niin tärkeitä. Valitettavasti tämä kirjoituskoulu on yksi niistä. Ja mä en sano, että tämä oli ehdottomasti viimeinen kirjoituskoulujakso ever, koska mä itse asiassa pidän siitä tarinasta ja niistä hahmoista tosi paljon. Mutta toisaalta mä en myöskään anna minkään valtakunnan lupauksia siitä, että mä koskaan tuun palaan tähän projektiin. Joten suottaapi olla, että tätä vielä joskus jonain päivänä tulee tai sitten ei. Kukaan ei vielä tiedä tässä vaiheessa, en etenkään minä. Mutta yhtä kaikki, joskus se saalis tulee sieltä, joskus se saalis pääsee karkuun. Mutta se ei tarkoita sitä, että kannattaisi lopettaa kalastaminen, joten näillä mennään eteenpäin.